Vesa Suontama haluaa, Jorma Suontama haluaa parantaa Ressun 86 tehtyä leuavedon ennätystä, joka on Mikko Aallon nimissä. 36 oli vanha tulos. No niin, olepa hyvä. Pitää levätä vähän. Joo. Ei mennyt. Nyt se on kuitenkin kai yli sen jo. Joo. Ei nyt vielä. Niin. Nyt menee vielä. Sinullahan on mennyt jo 44 kerran aikaisemmin. Se oli ennen joulua. Joo. Ehkä me voidaan keväällä saada vielä uusi yritys, jos sattuu olemaan semmoinen tilaisuus. Paljon siinä sitten? Kyllä 40. Mun mielestä. Joo. Otetaan tuolta päin. Jaha, joko alkoi niin kuin hyytyä? Joo. Kyllä tää keväällä vähän parempaa. Niin voi katsoa. Meillähän 44 on tullut kerran aikaisemmin jo ennen joulua. Kyllä tässäkin oli kohtalaisen kova tulos. Eikö 40? 40. Se Selvä. Ja tänään on 18. päivä tammikuuta 95.